Radio Global Finland kiittää arvoisia kuulijoitaan osallistumisesta kevään koelähetyskauteen ja toivottaa teille mitä hienointa kesää. Menemme kesätauolle 17.5. ja aloitamme isosti taas 1. syyskuuta lähetyksillämme ympäri maailman. Lähetämme silloin ympäri maailmaa 7 eri kohteesta 10 toimittajan voimin 24 tuntia vuorokaudessa. Hypätkää kyytiin silloin uudestaan viemään suomalaista ilosanomaa ja edistämään suomalaista menestystä. Syksystä lähtien tarjoamme päivittäin muun muassa terveys- sekä romantiikka-osion jo heti iltapäivästä tarkoituksena virittää teidät lentoon myös niillä alueilla. Uutiset tasatunneen ja käsittelemme päivän puheenaiheet hersyvällä huumorilla. Ohjelmimme voi osallistua lähetysmaistamme maailmalta paikallispuhelun hinnalla ja aloitamme lukuisia online-kilpailuja teidän ja meidän iloksemme. Radio Global Finland hiljenee nyt 17. päivä ja kutsuu teidät seikkailuun mukaan taas 1. syyskuuta.